Meillä on haastattelupisteessä naisedustaja ORC-1-luokan voittajaveneestä, joka myöskin pokkasi 2 kiertopalkintoa. Kerro, mitä nainen tekee veneessä, joka voittaa vielä 3 palkintoa? Mun mielestä nainen voi tehdä mitä vaan veneessä, mutta mä olin pianistina. Kerro suurelle yleisölle, mitä sinä teit pianistina Hannun veneessä? Hoidan kaikki purjeiden nostot ja laskut ja tämmöiset. Eli ratkaiseva rooli kuitenkin. Kyllä, joo, ettei se purje ole siellä meressä laahaamassa ajoankkurina ja että saadaan purjeet nopeasti ylös ja kireeksi. Se mitä mä kuulin, ilmeisesti tämä 25. Alandia Suusarreis oli värikäs sinänsä, että purjeen vaihtoja tuli aika paljon. Joo. Kyllä aika monta saatiin tehdä, kyllä vaan. Eli... Ja välillä oli vähän kovas tuuleskin, saatiin vetää spinnua alas. Et kyllä siinä oli kova homma. Miten kausi jatkuu sun osalta tänä vuonna? Me seuraavaksi sinne Turkuun Pouviin varmaan. Tai todellakin, ei mitään varmaa. Joo. Ja sitten Pärnyyseen sinne ja varmaan muutamat treenit vielä tässä kanssa. No niin, hyvä. Kiitos haastattelusta. Onneksi olkoon voitoista. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos.